on meidän meri. Mare Balticum. Sen rantojen herruutta ovat havitelleet milloin viikingit, suurvalta Ruotsi tai keisarillinen Venäjä, milloin Itämeren alueen sotivat maat. Itämeri on laivojen hautausmaa. Vuosisatojen ajan sen pohjaan on vajonnut pieniä ja suuria laivoja, From Mariasta Estoniaan. Ne ovat vieneet mukanaan aarteita ja ihmisiä. Itämeri on kautta aikojen tarjonnut rannoilla asuville ihmisille elinkeinon ja ravinnon. Satamat ja satamakaupungit tarjoavat runsaasti työpaikkoja. Joo. Oli tuossa ruskeassa. Aivan. Moi. Moi. Mitä hyvää teillä tähän tarjoaa? Meillä on siisaa, vääriä, kirjolohta, Onnelan kylä taitaa se entinen. Lisää lohta, Ja rintatie. siikaa, kuhaa, ahventa, lisää siikaa, haukea, sitten ois muikkua, silakkaa. Paljon tää maksaa? Aina tää käytössä. Siellä on sitten tilaa. Niin, Eikö siellä enää ole? kilohinta on 21,50. Joo, joo. Sitten kun pakkaa metsää, että saa lisää sinne lattaa. Sellainen sopiva. Ei. Sä laita kiloa. siinä. Ihmisen toiminta kuormittaa monin tavoin Itämeren ekosysteemiä. Kaikissa Itämeren maissa on paljon teollisuutta. Teollisuuden takia Itämereen kulkeutuu ympäristömyrkkyjä ja ravinteita. Myös maatalous kuormittaa päästöjä. Pahin ongelma on typpi- ja fosforikuormitus. Nämä aiheuttavat rehevöitymistä ja happikatoa. Leväkukinnat, etenkin sinilevä, ovat lisääntyneet Itämeressä. Ja ne tuhoavat muun muassa näitä
leväyhdyskuntia. Myös ilmastonmuutos voi aiheuttaa ongelmia Itämeren ekosysteemille. Itämeri on yksi maailman vilkkaimmista meriväylistä. Seuraavien 20 vuoden aikana laivaliikenne kaksinkertaistuu. Myös risteilyturismi kasvaa. Laivat tuovat mukanaan Itämereen vieraslajeja, eläin- ja kasviplanktoneja, bakteereja ja viruksia. Laivojen mukana mereen kulkeutuu myös erilaisia kala- ja rapulajeja. Näistä vieraslajeista voi koitua uhka herkälle ekosysteemille. Yhtä vierasta alkuperää on ihmisten jälkeen jättävät roskat, joista koituu ongelmia merien ja rantojen eliöyhteisöille. Itämeri on nuori ja herkkä meri. Se on yksi maailman haavoittuvimmista ja saastuneimmista merialueista. Itämeressä on murtovettä, joka ei ole makeaa eikä suolaista. Murtovesi ja alhainen lämpötila ovat useimmille eläimille ja kasveille liikaa. Itämeressä asuu kuitenkin mikroskooppisia alkueläimiä, pieniä äyriäisiä ja meduusoja, tietenkin kaloja ja hylkeitä. Runsaslajisin kasviryhmä on kasviplanktonlevät, joita on Itämeressä 2000 lajia. Rantavyöhykkeessä elää yli 100 makrolevälajia. Itämeren suojelua varten on perustettu tutkimus- ja kehitysohjelma BONUS. Sen kohteena ovat Itämeren ekosysteemin rakenne ja toiminta, meren valuma-alueen ja rannikon vuorovaikutukset ja merellisten resurssien kestävä hyödyntäminen. Se pyrkii myös löytämään yhteiskunnallisia ratkaisumenetelmiä Itämeren haasteisiin. Itämeri on meidän meri. Meillä on velvollisuus suojella sen haavoittuvaa ja monimuotoista ekosysteemiä.